Dosentti Juha Klefström, mitä on geeniräätälöinti? Geeniräätälöinti on vähän niin kuin se, jo sanakin sanoo, se on niin kuin nykyään mahdollisuus muokata geenejä sellaisen muotoon, kun halutaan. Ja tämä tavallaan niin kuin tämä on tekniikka, tämä on uusi tekniikka, ja se poikkeaa näistä vanhoista tekniikoista ehkä sillä tavalla, että aikaisemmin oli hyvä mahdollisuus laittaa geenejä pois päältä tai geenejä päälle, mutta tällä hetkellä me pystytään niin kuin uudelleen kirjoittamaan kokonaisia geenisekvenssejä, eli me pystytään tavallaan niin kuin koodaamaan genomiin semmoinen viesti, kun me halutaan. Tarjoako geeniräätälöinti mahdollisuuden parantua perinnöllisistä sairauksista? Geeniräätälöinti tarjoaa sen mahdollisuuden. Se on sitten tietysti eri asia, missä määrin sitä on syytä käyttää tai missä määrin sitä tullaan käyttämään. Nyt jos ajatellaan, että me tiedetään monen nykyään monen sairauden taustalla oleva geneettinen mutaatio, niin tällä hetkellä on mahdollisuus korjata näitä mutaatioita. Ja näitä kokeita on tehty tällä hetkellä Kiinassa ja Yhdysvalloissa, ja lähinnä siltä pohjalta, että on pystynyt näyttämään, että se on mahdollista, että me pystytään korjaamaan siellä oleva geneettinen mutaatio, mutta näitä korjattuja sikiöitä, tai jotka on oikeastaan tämmöisiä niin kuin monisoluisia varhaisalkioita tässä vaiheessa, niin niiden ei annettu kehittyä loppuun saakka, vaan ne on niin kuin tuhottu sen jälkeen. Et on haluttu vain tässä vaiheessa testata, että onko tämä mahdollista, ja sen jälkeen antaa myös tämmöisen pienen keskustelun käydä julkisuudessa, että milloin tämä olisi syytä hyödyntää tätä teknologiaa niin kuin terveyden edistämiseksi, ja milloin taas sitten välttämättä ei. Millaisia ongelmia geeniräätälöintiin liittyy? Geeniräätälöintiin me ollaan tällä hetkellä semmoisessa tilanteessa, että tämä geeniräätälöinti ja ne tekniikat kehittyy aivan valtavaa vauhtia. Että monta kertaa, kun näistä asioista puhun, niin joutuu niin kuin 2 kuukauden välein päivittämään puheensa ja slaidinsa sen suhteen. Nyt riskeihin liittyy esimerkiksi sellainen asia, että jos me halutaan korjata joku viallinen geeni, niin tämä systeemi ei ole täysin tarkka, eli se voi myös niin kuin vahingoittaa terveitä geenejä ja sitä kautta luoda niin kuin uusia mutaatioita. Missä määrin tämä tekniikka näitä asioita tekee, niin sitä ei vielä ihan tarkkaa tiedetä. Ja sitten toinen asia on että olisiko nähtävissä, että on sellaisia asioita, geneettisiä asioita, minkä korjaamisen ei ole ehkä lääketieteellisiä syitä. Jos halutaan suunnitella lapselle tietoväriset silmät, niin onko se sitten eettistä lähteä sellaista tekemään, vaikka se olisi mahdollista. Ja tällaisia asioita on, ja tällä hetkellä olisi hirveän tärkeää, että näistä asioista niin kuin keskusteltaisiin, eikä vain tutkijapiirissä, vaan siis tutkijoiden ja muun ympäristön kanssa. Onko mahdollista, että ihminen geeniräätälöinnin avulla lopettaa kokonaan vanhenemisen? Lopettaa kokonaan vanhenemisen. Oikeastaan tämä on asia, mistä me ollaan paljon keskusteltu ja mietitty sitä asiaa. Esimerkiksi itse olen monta kertaa antanut tämän Noora-esimerkin, joka on tämmöinen, osaltaan tämmöinen science fiction ajatelma, missä me otettaisiin kantasoluja ja vanhemmasta ihmisestä ja korjattaisiin siellä olevat mutaatiot, ja sitä kautta sitä voitaisiin luoda tämmöisiä kantasolupankkeja, joista voidaan sitten erilaistaa soluja moneen suuntaan. Ja ajatus on, että jos tämmöisillä nuorennetuilla kantasoluilla niin pystyttäisiin lisäämään ihmisen elinikää. Mutta nämä on tavallaan tämmöisiä niin pohdinnassa olevia asioita, voidaan ajatella, että joku kudos, joka vanhenee, ja pystyisikö huonossa kunnossa olevan maksan tavallaan niin kuin parantamaan näillä kantasoluilla, jotka on geenimuunneltuja. Tällaisia kysymyksiä on, ja samalla kun näitä asioita keskustellaan ja mietitään, niin vaikka ne just tällä hetkellä ehkä vielä mahdollisia, ne voi olla 10-5 vuoden kuluttua. Ja sen takia olisi hirveän tärkeää niin kuin miettiä, että missä ne rajat menee, joka on tämän tieteiden päivän yksi tämmöisiä keskeisiä aiheita, että mikä on vapauden rajat, mikä on tutkimuksen vapauden rajat. Kuitenkin miettii nämä asiat sillä tavalla, että ei aina mieti niitä pelkästään niitä uhkakuvia, vaan miettii myös niitä mahdollisuuksia. Monet asiat, mitkä tulee uusien tieteellisten mullistusten myötä, niin ne on samaan aikaan
uhkia ja mahdollisuuksia. Ja se riippuu monta kertaa sitten katsojan näkökulmasta, että kumman siellä näkee enemmän niin kuin olevan esillä. Mutta molempia ne on, ja näistä asioista on aina hyvä keskustella. Kiitos, dosentti Juha Klefström. Joo, kiitos.